Tervetuloa Northern Coast 2010 harjoituksen valmisteluvaiheeseen. Olemme nyt kaukaisimmalla rannalla. Tämä on Uuttöön saari. Entinen puolustusvoimien linnakesaari. Elämä jatkuu kuten aina tällä kauniilla saarella, mutta ensi yö tulee olemaan erityinen. Saaren ympärille lipuu lähes 50 sota-alusta 13 eri maasta. Tämä on todella merkittävä monikansallinen harjoitus. Alukset harjoittelevat toimintaa ahtaissa saaristo-olosuhteissa ja matalilla väylillä. Ilmavoimat ja erikoisjoukot harjoittelevat yhdessä merivoimien kanssa. Huomenna alukset lähtevät Uuttöstä kohti Turkua. Turku tulee olemaan täynnä sota-aluksia, merimiehiä ja monikansallista tunnelmaa koko tulevan viikonlopun. Tavataan Turussa. Yliluutnantti Kangasmaa, Uuttöön.